Siinä oli jo usko taas koetuksella 7 sekuntia aikaa ja silloin se ylivoima maali sitten onnistui. Miltä se tuntui ja kerros vähän siitä tilanteesta ylipäätään. Miten itse näit? No joo. Ensinnäkin siinä 2-1 tilanteessa niin vähän meinasi taas lipsahtaa peli pois halusta, mutta onneksi Juuso sitten hölmöili vähän ja heitti kiekon katsomoon ja saatiin jäähy. Ja vielä sitten toinenkin jäähy kaverille siihen ja 5-3 ei saatu vielä ratkaistua, mutta sitten pieni onnipomppu sieltä päädystä ja silmäkkiin ja sinpäin ja meni nyt sisään. Tämä oli varmaan taas niitä henkisen puolen asioita ja tosi tärkeä voitto, miten itse koit sen ja miltä se tuolla joukkueen piirissä näytti. No joo, ei näet nyt hirveästi ole näitä voittoja tässä tullut viime aikoina. Kyllä jokainen lämmittää mieltä ja varsinkin näin, kun tullaan takaa ja mennään ohi ja otetaan. Totta kai siinä on tietysti matkaa vielä, että saadaan niitä 3 pisteen voittoja ja peli näyttää siltä, mitä se kuuluisi olla. Että vähän se on vielä väkinäistä ja jäykän näköistä, mutta uskallustavaa ja peli kerrallaan lähdetään suorittamaan, niin kyllä mä uskon, että siitä vielä kääntyy. Miltä se muuten se takaisin tuleminen taas Turkuun monen vuoden tauon jälkeen, niin miten sä täällä viihdyt? Vai onko ikävä minnekään Porin suuntaan takaisin? No ei, nyt ollaan täällä ja totta kai mulla on siinä mielessä ikävä kotiin, että perhe on siellä välillä, mutta käydään nyt laskee lapset sitten viikonloppuisin. Näin tehdään ja voittoja tietty lisää. Joni Ortio, onnittelut, hyvä peli ja miten sä näit sen sieltä maalivahdin silmin tämän pelin? No, kyllä se oli niin kuin huomattavasti parempaa niin kuin ajatellen meidän puolustuspelaamista. Että oli niin kuin pelattiin tosi kurialaisesti ja puolustettiin keskustaa ja meidän maali edustaa, että siellä ei hirveästi vapaata ei ollut missään vaiheessa, vaikka ne nyt sen yhden pääsi lyömäänkin siitä maali edestä, mutta se on niitä sattuu aina, mutta se oli tosi kiva katsoa siellä tolppien välistä, että tehtiin kovasti hommia ja pystyttiin pitämään ne pois maalipaikoilta. Niin, siinä on varmaan jotain asioita tehty, koska jos muistellaan edellistä kotipeliä Tapparaa vastaan, sä joudut useastikin aika yksi sinne, että nyt te siivotti ihan eri tavalla maaliedusta. Joo, no sehän nyt se Tappara-peli, sehän oli, se oli puoli ja toisin vähän sellaista aika avoin peliä, että molemmat joukkueet hyökkäs vaan, mutta että kyllä se niin kuin vähän reenattiin sitä tuossa eilen ja saatiin vähän niin kuin kovuutta ja asennetta siihen oman maalin eteen, että siinä ei ole tosiaan kiva tulla vastustajaan. Sulle on nyt sitä vastuuta tarjottu ja sen olet myös ottanut vastaan. Miltä se nyt on tuntunut nämä muutamat viime pelit, kun siellä maalissa on ollut? No, totta kai se on kiva pelata aina ja vielä huomattavasti kivempaa, kun on tullut voittoja. Että siitä kuuluu jätkille iso kiitos. Pelannut kaikki joukkueille ja tuli vähän torstaina vielä enemmän apuja, että 5 hommia ja silti voitetaan, niin se on niin kuin ihan kokonaan tuo joukkue ansio, mutta totta kai se on kiva pelaa. Kerros vielä IFK:sta jotain. Tulivat aika juonikkaasti ja vauhdilla aika useastikin. No tuli jo, siellä on taitavia hyökkäjiä, mutta tänään pyrki ampua paljon pienistä kulmista. Siihen etukulmaan, että en mä tiedä, olen ne yrittänyt taas kautata tai jotain, mutta tosi monta, varmaan kymmenkunta semmoista tuli, että sieltä tuli kaveri laitaa pitkin ja yritti ampua siitä etukulmasta sisään, että ei ne oikein pyrkinyt keskustaan niin paljon kuin mä odotin.